Joo. Kiitos. Tänään on sunnuntai 19. helmikuussa mennään. Tänään piti olla hieno keli. Auringon piti paistaa. Vaan eipä paistakaan. Äsken satoi vettä. Ja lämpötila on semmonen +2, niin... No. Parempia kelejä odotellessa. Tänään piti olla makkaranpaistoreissu tiedossa, tai alunperin sen piti olla perjantaina. Mutta sitten Rasmussiini, Italian mafiapäällikkö, tuli kipeäksi. Tuli pieniä duhaa ja tai lussan poikasta ja ei sitten päästykään makkaralle. No, piti lähteä nyt sitten omalle lenksulle tänne heittää pieni nopea päivä, mutta ei ole kyllä niin nopea keli, kun on tämmöstä puoliloskaa. Tästä polun kohdalta tää on vielä ihan mintissä. Mutta sitten tuolla, heti kun menee pikkusenkin polusta sivuun, niin sitten lähtee kyllä lapasesta. Mutta tässä on tosiaan polku on kova, ettei jää myöskään nakkikumista urie. Se on hyvä sitten tulevaisuuden kannalta. Sain Luxiin uuden vaihtaja. Meni vanhasta toi vaihtajahäkki sisäpuolelta poikki. Ja kanjoni lähti sitten uuden. Samalla tuli uusi korvake. Vanha korvake oli vääntynyt pikkusen ja nyt toimii taas vaihteet kuin junan vessa. Mitään vikaa puhuttu. Tällä hetkellä takarenkaana on Nobinikki 2.35 leveänä. Tää on tämmönen kaikkialla hyvä rengas, mutta ei missään loistava. Ei ole nopea, mutta ei myöskään pitää. Edessä kaikkien rakastama Rocketroni. Ja sehän nyt on 2.25 leveä, niin tää puree yllättävän hyvin tähän tämmöseen pieneen sohjoon. Mä huolsin tossa keulan alkuviikosta ja nyt keulakin toimii oikein hienosti. Vaikka ei siinä ei mitään vikaa ollut, mutta tässä kun ensimmäisen kerran huoltaa keulan vähän vajaa puolen vuoden ajojen jälkeen, niin tässä alkaa pikkusen möhnää ole. Ja se mikä on tunnettu rokkareiden keuloista, niin tehtaan jäljiltä ei tosiaan öljyä tullut pihalle juuri mitään. Takaiskari huosin tossa varmaan pari viikkoa sitten. Ja sekin on nyt mintissä. Ajattelin tässä heittää tämmösen parituntisen lenksun ja alkuperäisenä suunnitelmana oli, että mä kävisin tuo Julkujärven maastossa pyörimässä. Ehkä jossa illan suussa sitten voisi mennä vielä jäille koulukadulle, jos kerkiää ja sieltä pienet pelit ja hyvät hönsyt. Se vielä kruunaista ensin. Renkaissa on nyt painetta takana 1.2 ja edessä 1.1. Kohtuu pienillä paineilla mennään, mutta tässä on vaan haussa se, että olisi hyvä kompromissi pidosta ja rullauksesta. Eli rullausta ei nyt maksimoida kuitenkaan. Ainakään niskyllä mennyt joku. Olisiko Jussi? Vähän
ohuelta näyttää. Kyllä tähän vielä, tai voisi tulla suksiin kakkossuksilla, mutta no, en tiedä kyllä oikein sitten. Ja se on parempi mennä suksiin tonne pohjooseen sitten, kun siellä on kuitenkin tota lunta ja nimenomaan lunta eikä jäätä kovana pohjana. Tää on vähän tyhmää nyt mennä pilaan nää muitten polut. Mä koitan mahdollisimman vähän pilata. Täytyy vetää joku maantielenkki, jos täällä ei pääse. Täällä koko ajan suttaa takamäyrä. Sitten kun pistää... Tää ei ois mäkiä, tätä ei pääse ylös. Hitto. Tässäkin 3% nousu, niin tekee tiukkaa. Reisistä ei tee kyllä yhtään tiukkaa. Päästä tekee tiukkaa. Mä tässä mietin, kun lähdin lenksulle, että olisiko pitänyt laittaa ispikiako talle, mutta tätä näköjään tälläkin menee. Ispissä olisi vaan se hyvä, että se on semmonen korkea se nappula. Ja niitä on kohtuu harvassa. Se ei mene tukkoon se kuvio ja nastoillahan ne itsessään. Mä tässä katsoin äsken taaksepäin jälkiä, niin vaikka tää koko ajan pikkusen hakee tää takarengas, etunen varsinkin, mutta edessä ei painoa, niin takarengas ei kuitenkaan uppoa. Uppoo jotenkin tonne lumeen. Paitsi tänne tietysti tänne reunalumeen, mutta... Tässäkin vauhti korjaisi virheet, mutta kun... Ja sitä vauhti. Leveetä paanaa läskikuskit tehnyt ja hyvää työtä. Kiitokset vaan Ylöjärven läskeilijöille. Tai miksei läskeillekin. Onko Jussi vai toi itse nakkipuumi? Kuka tässä nyt ispillä onkaan mennyt, niin aika hyvin. Tossa, silloin kun vaihtajahäkki meni poikki tossa noin viikko sitten, niin meni samalla lähti ketjusta kahdesta linkistä kokonaan toi ulkolaatta pois. Ja elikkä ketju ei mennyt poikki, mutta sitä nyt puuttuu pari laattaa, eli se on niinku kuitenkin käytännössä poikki. No, tilasin sitten tossa. Mulla on siis kyllä kahdet ketjut vielä jäljellä, mutta no, tossa muutama päivä sitten tilasin XX1 ketjut. Oli hyvällä hintaa, niin semmoset tulee sitten seuraavaksi seuraavaan voimansiirtoon kiinni. Kova tää pohja täälläkin. Tuossa äsken välissä mä en huomannut sanoa, mutta siinä oli semmoista vähän pehmeämpää. Täällä on muuten mennyt pyöriin. Oikee vai vasen? Suoraan aina oikein pääsee. Ehkä vasen. Pitääkö ne olla heikkoja? Ei, kiitos. Suoraan vaan. Hanaa. Terveet Rasmukselle. Alkaa hanskat ole pikkuhiljaa märät. Mulla on varahanskat taskussa ja voisitko sä vaihtaa pikkuhiljaa? Vaihdoin hanskat tossa pikaseen ja napsautin yhden kuvan kännykällä ja nyt sitten jatketaan johonkin päin. Hup. Tässä on taas tämmöstä kesällä suopohjaa, mutta semmoista missä on myös polku. Eli tätä pääsee ihan ajaa
kesälläkin. Ja talvella täällä menee oikeasti hyvät polut sitten, kun on pakkasta. Jos joku ei ole kuullut, mistä Kivikesku on saanut nimensä, niin mä voin tässä vihjata kohta. Jopa näillä main. Tuossa saattaa olla aika hyvä vihje, että mistä Kivikesku on saanut nimensä. Kivi keskellä järveä. Sehän on tietysti silloin Kivikesku. Mä katsoin kotona, että lämpötila on tosiaan +2, että on niin lämmintä, ettei tarvi ollenkaan päähän tuota puffia, mutta ja tässä kun taas tämmöstä tietä ajaa ja vähän tuulee vastaseen, niin olisi se ollut ihan hyvä. Puolani. Tossa alkaa Siperia. Joo. Siinä näihin kuvia ja tunnelmiin. Mä nyt laitan kameran kiinni, kun tätä tietä viitti kuvailla. Moi moi!